Hyvää huomenta ja Jumalan rauhaa meidän kaikkien sydämiin. Hiljennymme nyt tässä pyytämään häneltä hänen voimakasta läsnäoloaan tänään tässä, kun saamme olla yhdessä. Oi sinä pyhä Herra, sinä ylistetty. Kiitos siitä, että sä oot antanut meille mahdollisuuden. Antanut mahdollisuuden lähestyä sinua. Sä oot antanut meille mahdollisuuden iankaikkisen elämään. Sä oot antanut mahdollisuuden nauttia tästä elämästä. Myös niihin kipujen ja vaivojen keskellä, Herra. Sä kannat meitä ja ohjaat meitä. Ja sinun avullasi me jaksamme ne kulettaa mukanamme, ellet sinä, Herra, niitä olet tahtosi mukaan ottanut pois vielä. Mutta Herra, me tarvitsemme jotain. Itse ainakin, Herra, minä tarvitsen sinua. Myöskin näiden vaikeimpien asioiden keskellä. Silloin minä huomaan, kun en itse voi, niin minä huomaan paremmin sinut. Muuten Herra tahtoo olla niin, että itse kasvan ja sinä pienenet. Mutta Herra, kun minä pienenen, kasvan pienemmäksi sinun avullasi, niin Herra, minä näen sinun suuruutesi. Ja kiitos siitä, että sinä osoitat sen tänä päivänä. Minulle ja meille kaikille. Nimessäsi Jeesus. Amen. Mä Jeesuksesta laulan, hän yksin lohduttaa. Hän elämäni päivät armollaan kirkastaa. Jesajan kirjan 61 luvusta jakeet 10-11. Minä riemuitsen Herrasta, minä iloitsen Jumalastani. Hän pukee minun ylleni pelastuksen vaatteet. Hän kietoo minut vanhurskauden viittaan, niin että olen kuin sulhanen, joka laskee hiukselleen juhlapäähineen, tai kuin morsian, joka koristautuu kauniimpiinsa. Ja niin kuin maa työntää versoa, niin kuin puutarha saa kylvetyn siemenen kasvamaan, niin Herra, minun Jumalani, saa vanhurskauden versomaan, ja ylistys kohoaa kaikkien kansojen kuultavaksi. Minun Jumalani, meidän Jumalamme, joka ikisen, sinun ja minun Jumala. Ja siinä Jumala, kun antaa mulle näitä raamattutuntia, tosin siinä meni useampakin tunti, enkä meinaa sitä koko tuntia teille nyt tässä tuoda esiin, vaan ihan ne olennaiset asiat, mitä minä tästä opin. Ja se on mielenkiintoista, Jumala, kun antaa sanastaan, niin se on niin, että se on niin täyttä, että sitä ei jaksa kerralla eikä ole mahdollista, vaan se riittää koko elämän ajaksi siitä aiheesta. Ja nyt hän piti mulle raamattotunnin vanhurskauden viitasta. Niin kuin tässä jo kuulimme, tässä hän pukee meille vanhurskauden viitan, kun hän on ottanut meidät omakseen. Se on Jumalan vanhurskauttaminen on niin kuin perussiunaus elämällä. Ja vanhurskauden viitta Jumalan antamana ja pukemana, se tulisi olla Jumala ja Kristus keskeistä. Ja se on silloin, kun se on hänen antama ja hänen pukemaa. Se ei ole täydellisyyttä, koska sen viitan alla olemme me vajavaiset ihmiset. Se ei ole meidän täydellisyyttä, mutta Jumala näkee meidät Kristuksen veren läpi suodatettuna, hän näkee jo sen tulevaisuuden, meidän täydellisyydemme siellä perillä. Se viitta osoittaa Jumalan aikaansaamaa liittouskollisuutta. Siis hän teki meidän kanssamme liiton ennen kuin me edes tajuttiin koko asiaa.
hän siellä ristillä teki sen liiton. Se viitta osoittaa myös nöyryyttä. Se muistuttaa meitä siitä liitosta, jonka Jumala solmi kanssamme ilman meidän omaa ansiota. Vanhurskas tietää olevansa kokonaan riippuvainen Jumalan armosta. Kun siellä Raamatussa meille monelle on tuttu se kohta siitä fariseuksen ja publikaanin rukouksesta, kun fariseus, kirjan oppinut, luetteli kaikki ne hyvät asiat, mitä hänellä on. Luetteli ne, ja ne oli todella hyviä asioita. Hän oli kaiken lain täyttänyt ja ollut, ja hän vielä jopa sanoi, että kiitos siitä, kun en ole samanlainen kuin muut. Että hän on niin kuin, mutta publikaani tuli sinne Jumalan huoneeseen rukoilemaan. Hänelle ei ollut muuta sanaa kuin Jumala, armahda minua syntistä. Ja Jeesus sanoi näissä sanoissaan Raamatussa, että tämä mies lähti vanhurskaampana kuin se publikaani, kirjanoppinut. Vaikka se oli täyttänyt kaikki piirtoa myöten. Mutta me olemme riippuvaisia yksin Jumalan armosta. Kaikki se hyvä, mikä meillä on, niin se on Jumalasta. Se oli tuo rukous oli siellä Luukkaan evankeliumissa 18. luku. Ja vanhurskaus on osoitus vapaaehtoisesta nöyrästä antautumista Jumalalle. Se on vapaaehtoista. Ja Jumalan antama vanhurskaus vaikuttaa myös meidän ihmisten suhteisiin. Sen on ihan saanut omalla kohdallani kokea. Edelleen sitä kankeutta on ihmissuhteissa ja muuta, mutta Jumalan antama vanhurskaus, hän edesauttaa ja opettaa meitä kohtaamaan toinen toisemme. Ja niinpä siitä seuraavassa sitten tulikin tuolla jo 4. Mooseksen kirja. Siellä luen ihan yhden jakeen. Anteeksi, luen ihan 2 jaetta. Siellä jo Mooses määräsi silloin, kun lakia antoi, tai tietysti Jumala Mooseksen kautta. 4. Mooses 15, 37 ja 39. Herra sanoi Moosekselle, käske israelaisten tehdä viittansa kulmiin tupsut, ja sitoa jokaiseen tupsuun sinipunainen lanka. Näin on tehtävä sukupolvesta toiseen. Teillä tulee olla tällaiset tupsut, jotta niitä katsoanne muistaisitte kaikki Herran käskyt ja täyttäisitte ne. Silloin ette antaudu sydämenne ja silmienne mielihalujen valtaan, kun ne viekoittelevat teitä luopumaan minusta. Tätä viekoitusta edelleen on, ja meillä ei näitä näkyviä tupsuja ole, mutta siellä on myös muita kohtia. Siellä on myös esimerkiksi Matteus 23.5, kun fariseukset laittoivat viittansa tupsuja, ne laittoivat ne hyvin isoiksi, että ne näkyivät. Hyvin isoiksi, ja niillä oli isot Raamatun kotelot kainalossa ja kulkivat siellä ja sitä varten, että näkyisi heidän tämä uskollisuutensa, että he ovat lain täyttäjiä kaikkia, mutta se ei ollut niin kuin muuta kuin sitä pintaa sitten. Ja tässä tuossa, kun pyydettiin laittamaan niitä sinipunaisia lankoja sinne, ja mä oon jostakin lukenut, että sinipunainen väri on nöyryyden merkki. Eli tulihan tuossakin Mooseksen kirjassa esiin, että se muistuttaisi meitä. Tekisi meidät niin kuin Jumalan suhteen nöyriksi, ja sitä mukaan myös sitten toinen toisemme kohtaan ei nöyristeleviksi, vaan nöyriksi. Oikeata nöyryyttä meille opettaa. Mutta siellä oli myös Jeesuksen viitassa oli tupsut. Totta kai, koska hän oli kaiken lain täyttäjä, mutta hän ei
niillä pöyhistellyt. Siellä Luukas 8:4 puhutaan Jeesuksen viitan tupsuista. Ne oli niin kutsuvat, että siellä oli tämmöinen verentautia sairastava nainen, joka oli toistakymmentä vuotta sairastanut verenvuototautia, eikä ollut parantunut lääkäreistä käynnistä huolimatta. Ja hänellä oli valtava halu, että jospa minä saisin vaikka koskea tuota Jeesuksen viitan tupsua, niin minä tulisin terveeksi. Oli valtava halu. Ja niinpä hän niillä hemposilla voimilla ja kaikilla hän lähestyi Jeesusta ja takapäin. Hän sieltä kosketti Jeesuksen viitan tupsua. Ajatkaa, miten tärkeä se tupsu olikin kumminkin sentään sitä. Jeesus huomasi, että hänestä lähti voima. Se oli sitä parantavaa voimaa. Ja tämä nainen tuli terveeksi. Ja niinpä Jumala minulle tätä opetti tämän asian kautta, että kuinka on minun oman viittani tupsut. Onko lisännyt niihin kokoa teollani? Ovatko ne sellaiset, että lähimmäiset uskallattavat tulla lähelle? Jumala asetti näitä kysymyksiä minulle. Jos käteeni, nämä ovat täynnä omia tekoja, niin on todella vaikea ottaa vastaan sitä Jumalan antamaa vanhurskauden viittaa. Ja sitä lahjaa. Jos nämä on omia tekoja täysin, niin eihän niihin mau enää mitään muuta. Jos toinen käsi on täynnä omien tekojen saavutuksia ja toinen käsi on täynnä hamuta kiitosta ihmisiltä niistä teoista, niin kuinka pystyy ottamaan vastaan se Jumalan tarjoaman vanhurskauden viita? Ja se on mahdollista, koska ei ne kädet mahdu sinne hihoihin, kun ne on täys muuta tavaraa. Samahan se on, kun sitä varten se ovi sinne taivaaseen on kapea, että me veisi sinne mitään omaa tavaraa. Eihän me mahuta sitä ovesta, jos meillä on kantamuksia hirveästi. Sama se on tässä. Ei me voida pukea, kun meillä on kädet sidottu. Mutta sitten kun me annamme kaiken nämä Jumalalle nämä, hän kyllä ottaa ne vastaan. Ottaa vastaan ne meidän teot, ottaa vastaan ne kiitokset ja meidän käy tyhjenee. Ja silloin me voidaan pujottaa ne sinne vanhurskauden viita ihoihin. Ja tämä me voidaan ottaa vastaan uskossa. Kysyen armoa päästä tekemään Kristuksen valmistamia tekoja. Tämän Jumala opetti minulle siinä raamattutunnilla, useammalla tunnilla. Eli tämä oli se pikku annos palaa nyt sitten tähän alkuun pureskeltavaksi meille jokaiselle mietittäväksi, nautittavaksi. Jumala, mitä sieltä sydämelle irrotti, loput saa jättää lautaselle. Ja terveisiä sieltä Pohjanmaalta. Sieltä siunaten laittovat minut seurakunnasta matkalle. Oli ihana lähteä omasta nykyisestä kotiseurakunnasta heidän siunaamanaan tänne Itä-Suomeen. Se on valtava, kun saahan olla yhteistyössä. Ja rukoillaan hetki. Tuossa toi viimeinen laulu otti niin jotenkin sydämelle. Siinä oli niin pyhä hengenvoitelu. Sinun laillasi, Jeesus, jos voisin toista ihmistä rakastaa. Tätä Jumalan rakkautta me tänä päivänä tarvitaan enemmän kuin me ehkä ymmärretäänkään. Isä, kiitos, että saan olla sinun pyhien kasvojesi. Näet meidät tässä. Yhdessä sinun lapsinas, Herra. Me on tultu tähän tilaisuuteen kohtaamaan sinua. Saamaan sinulta se määräosamme leipää, jonka olet tälle päivälle varannut. Ja kiitos siitä, että sinulla on myös antaa sitä elävää vettä. Pyhän hengen vettä, virvoittavaa vettä, palan painikkeeksi. Kiitos, että jäät siunaamaan meitä tässä hetkessä. Isä, tätä pyydetään sinulta Jeesuksen nimessä. Aamen. Tuossa aamulla herätessäni niin
sydämelläni soi tuo laulu, että sydämeni täytä hengen tulella. Ja sanoin siitä Pirkolle tuossa, ja sen takia se tänä päivänä tässä nyt laulettiin. Se laulu oli laulu, jota minun pieni poikani, nelivuotias Jani poikani, joka sitten hukkui, ei ehtinyt täyttää sen enempää kuin sen 4 vuotta, mutta tämä laulu oli Janin laulu. Sydämeni täytä hengen tulella, maljani suola ylivuota. Ja hän laulosi vielä pohjalaasittain, että sydämeni täytä hengen tulella, maljani suola ylivuotava. Ja siellä lyötiin pienellä jalalla tahtia, että pysyttiin tahissa, että täytä, täytä. Ja tämä laulu on ollut mulle yli 40 vuotta. Se ei ole ihan näitä uusia hengellisiä lauluja, se on yli 40 vuotta minun lauluni, jota mä laulan aina yhtä riemulla. Herra, tällä hengen tulella mä haluan, että sinä minut sytytät. Jeesushan tuli tänne maan päälle. Hän tuli tuomaan tuoksun Jumalan taivaasta. Siellä Johannes Kastaja, kun hän saarnasi siellä erämaassa, ihmisille julisti Jumalan sanaa, julisti, oli niin kuin tien raivaaja Jeesuksen tulolle, niin hän sanoi siellä, että minä kastan teidät vedellä, mutta minun jälkeeni tulee hän, joka kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Ja kun hän näki siellä Jeesuksen tulevan sinne kastepaikalle, jossa oli Jordanilla, oltiin kastamassa kansaa, joka halusi tehdä parannuksen, koska Johanneshan kastoi parannuksen kasteella, niin Johannes näyttää siellä, katso, Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnin. Ja Jeesus tuli kastettavaksi sinne Jordaniin, ja siellä taivas aukeni, ja taivasta laskeutui kyyhkynen, pyhä henki kyyhkysen muodossa Jeesuksen päälle, ja jäi siihen. Ja taivaasta kuului ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinun minä olen mielistynyt. Ja täynnä pyhää henkeä Jeesus lähti hengen johtamana erämaahan perkeleen kiusattavaksi. Ja ne kiusaukset, joita siellä Jeesuksen elämässä oli, nehän oli niitä kiusauksia, jotka kohtaa myös meitä. Mutta Jeesus voitti kaikki ne kiusaukset pyhällä sanalla. Hän vastasi aina sieluviholliselle Jumalan sanalla. Kirjoitettu on, kirjoitettu on, kirjoitettu on. Mene pois minun tyköni, saatana. Kirjoitettu on. Ja tämä, kun mä ajattelin tätä Jeesuksen näitä vaiheita, niin hänhän tuli tekemään 2 asiaa. Se avautui minulle tässä tämän viikon aikana 2 asiaa maan päällä. Hän tuli tuomaan viesti Jumalan valtakunnasta, siitä rakastavasta isästä, joka rakastaa ihmiskuntaa, joka rakasti niin paljon meitä, syntisiä ihmisiä, että antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Jeesus tuli, mutta hän tuli tuomaan myös viestin siitä, millainen isä on. Hän paransi sairaita, hän ruokki nälkäisiä, vapautti riivattuja, herätti kuolleita. Jeesus teki kaikkea sitä, mikä oli Jumalan tahto, sen mikä Jumala tahtoi, että ihmiset tulisivat tietämään, koska variseukset hän opettivat toisella tavalla. Mitä syntiä sinä olet tehnyt, että sinä olet sokeana syntynyt? Jeesus sanoi, ei hän ole tehnyt syntiä, eikä hänen vanhempansa, vaan Jumalan tekojen täytyy tulla julki. Jeesus osoitti Jumalan tahdon maan päällä tullessaan tänne maailmaan, eläessään ja vaeltaessaan täällä ihmisenä, ihmisten keskellä. Jumalana, Jumalan hengestä siineenä, mutta ihmisenä, ihmisten keskellä. Jeesus oli sekä ihminen että Jumala. Ja tämä asia mä haluan ihan tuoda sillä tavalla, koska tästä asiasta on monilla epäselvyyttä. Ja mä haluan ihan oman henkilökohtaisen todistukseni tästä sanoa, että Jeesus syntyi Marian poikana. Hän oli ihmisen poika, mutta Jeesuksessa virtasi tuo pyhä Jumalan pyhä veri, niin kuin lapsessa virtaa isän veri. Jeesus oli täytetty pyhällä hengellä jo
siellä äidin kohdussa. Hän oli siiny Pyhästä Hengestä. Hän oli ihminen, mutta hän oli myös Jumala. Ja mä ajattelin tätä, että Pyhä Henki Jeesuksessa jo lapsuudesta asti ohjasi häntä vaeltamaan Isän tahdossa. Se Pyhä Henki antoi voiman vaeltaa Jumalan suunnitelmissa koko elämän lapsuudesta alkaen. Jeesus vaelsi Jumalan suunnitelmissa, koska Pyhä Henki hänessä oli ja ohjas, opetti ja neuvoi. Jeesus oli täynnä Pyhää Henkeä. Mutta se voitelu, minkä Jeesus sai siellä Jordanilla, se voitelu oli siihen palvelustyöhön ja tehtävään, minkä Jeesus, mitä varten Jeesus oli maan päälle tullut. Hän sai voitelun, niin kuin mekään Jumalan omina. Me tarvitaan Pyhän Hengen voima ja voitelu. Johannes sanoi, että hän on, minä kastan teidät vedellä, mutta Jeesus kastaa teidät Pyhällä Hengellä ja tulella. Ja nyt mä haluan lukea teille sen kohan, mikä mulle alkaisi yhtäkkiä tässä, mikä päivä se oli, toissa päivänä puhuttelemaan hyvin voimakkaasti. Tämä löytyy Luukkaan evankeliumin 12. luvusta, sen 41. jae. Tulta minä olen tullut heittämään maan päälle, ja kuinka minä tahtoisinkaan, että se olisi jo syttynyt. Kuinka minä tahtoisinkaan, että se olisi jo syttynyt. Jeesus olisi toivonut, että se Jumalan tuli, kun hän teki niitä tekoja, ihmetekoja, niitä valtavia jumalallisia tekoja siellä maan päällä liikkuessaan. Jeesus olisi toivonut, että tämä tuli olisi jo levinnyt, siellä olisi syttynyt että kansan keskellä. Ja että nämä teot niin kuin osoittaisi enemmän ja enemmän Jumalan valtasuuruutta. Mutta se ei voinut tapahtua, koska seuraavassa jakeessa Jeesus sanoi näin. Mutta minä olen kasteella kastettava, ja kuinka minä olenkaan ahdistettu, kunnes se on täytetty. Ilman Jeesuksen ristin sovitustyötä ei olisi voinut mitään tapahtua ihmisten keskellä. Tarvittiin tämä vanhuskauden viitta, tarvittiin tämä Jumala vanhuskautus. Ja kun ajatellaan Jeesuksen tuloa sinne se, ennen tätä ristin työtä, ajatellaan sitä Getsemanea, Getsemanen tuskaa, se oli tulikaste. Minut on tulella kastettava. Se oli tulikaste, johon Jeesus joutui menemään ennen kuin maan päällä voi syttyä se Jumalan tuli, jota varten Jeesus oli tullut. Se Pyhän Hengen kirkkaus, se Pyhän Hengen tuli. Tarvittiin Jeesuksen omassa elämässä tämä Getsemane. Ja kun mä olin käymässä siellä Israelissa, me mentiin oppaiden kanssa, opas vei meidät sellaisen paikkaan, missä oli tämä oliiviöljyn puristin, se mitä Getsemane sanana merkitsee, sehän tarkoittaa öljyn puristinta. Jeesus joutui tänne Getsemanen 3 kertaa, hän siellä rukoili. Ensin hän pyysi, että isä, jos mahdollista, ota pois minulta tämä malja. Niin kuin hän sanoi tuossa edellisessä jakeessa, että kuinka minä tahtoisin. Jeesus tiesi sen tuskan, tiesi sen, mihin hän oli menossa, sen Getsemanen puristavan tuskan, sen ahdistuksen, kaiken sen, mihin häntä oltiin viemässä. Jeesus tiesi sen jo etukäteen. Hänen tuskansa oli niin kuin veripisarat, hikensä oli kuin veripisarat, kun häntä puristettiin. Kun hän meni toisen kerran sinne Getsemanessa polvistui ja rukoilemaan, hänen tuskansa oli yhä syvempi. Ja kun hän meni 3. kerran, se oli kuin veripisarat, oli niin kuin, hiki oli niin kuin veripisaroita, se oli tuska, joka oli valtava. Ja tämän Jeesus tiesi, kun hän sanoi, että minut on kasteella kastettava. Ja tänä päivänä, ystävän rakas, jos sinä haluat olla Jumalan käytössä,
Oh, Sakrote, jos sinä haluat olla Jumalan käytössä, sinä käyt oman elämäsi Getsemanen. Sinä voisit tahtoa, Herra, näin minä tahtoisin minun elämässäni olevan, näin minä toivoisin, että näin on. Mutta kun sinä tulet sinne Getsemanen hetkeen, sinut riisutaan sinun omista toiveistasi ja tulee se hetki, jolloin sinä vain sanot, Isä, sinun tahtos minä teen mielelläni. Tämä on se tulikaste, jolla Jeesus tuli kastamaan meidät, ja joka on Jumalan tahto, että me käydään tämä tulikaste läpi, jos me halutaan olla Herran käytössä. Tänä päivänä monet meidän ystävät, monet meidän rakkaat tuolla maailmalla kokevat tätä. He ovat aseitten eessä tuskassaan, kaikenlaisista elämän koettelemuksissa, puutteessa, hädässä, ahdistuksessa siellä Jeesuksen nimen tähden. Kieltävätkö he Jeesuksen? Eivät. Se Jumalan tulikaste on käynyt heidän sydämensä läpi. Tuo rakkauden kaste, tuo Jumalan rakkauden kaste on käynyt heidän sydämensä läpi. Mikään heille ei merkitse enää mitään kuin se, että he saavat palvella elävää Jeesusta, saavat palvella ehyellä sydämellä, niin kuin korkeaveisuun morsian sanoo siellä. Korkeaveisuun hetkinen, mikä se kohta, että aseta minut sinetiksi sydämellesi, sinetiksi käsivarsillesi, sillä rakkaus on väkevämpi kuin kuolema, se on kuin tuli. Se on kuin tuli, kun rakkauden kaste, rakkauden tuli saa polttaa meidän sydämiä, kaikki muu meidän ympärillä menettää merkityksensä. Ei ole väliä sillä, mitä ihmiset sanoo, mitä maailma puhuu. Tärkeintä on vain se, että minä olen uskollinen minun kutsujalleni, että minä olen uskollinen minun Herralleni, joka oli ristillä, joka huusi siellä, että se on täytetty, joka levitti käteensä ja antoi henkensä, joka sanoi, Isä, sinun tahtos minä teen mielelläni. Ja Isän tahto oli se, että hänen poikansa lunastaa ihmiskunnan. Ei ollut kalliimpaa, ei ollut arvokkaampaa uhria kuin oli Jeesuksen verinen uhri. Ja mä rakastan tätä sanomaa. Mä rakastan sanomaa julistaa Jeesuksen rakkaudesta, ristin täytetystä työstä. Mä julistan ja rakastan julistaa siitä, miten meitä ihmispolosia on rakastettu. Ja siitä, että meidän synnit on anteeksi annettu. Me ei olla enää kerjäläisiä. Me ollaan Isän tyttäriä ja poikia. Ja niin kuin keskiviikkona kerron teille siitä, kun Jumalan rakkaus sai vallata minut, niin kuin mä sain katsella Jeesusta siinä, kun hänestä vuoti se rakkaus ja sanoi, Leena, sinun ei tarvitse ansaita. Sinun ei tarvitse ansaita, minä rakastan sinua. Minä rakastan sinua. Minä täytin ristillä kaiken. Ja me saadaan tulla Jeesuksen eteen tänäkin päivänä sellaisena kuin me ollaan. Syli, Isän syli on avattu siellä Golgatan keskimmäisellä ristillä. Mutta se, että me saadaan tälle maailmalle välittää Jumalan rakkautta, se tarkoittaa sitä, että meidän sydämen läpi käy tuo Jumalan rakkauden tulikaste. Ihmisinä itsessämme me ei voi koskaan sitä tehdä, koska meidän rakkaus on rajallista. Se kestää justiin sen verran, kun toinen on meitä kohtaan samaa mieltä. Mutta rakasta vihollistasi. Rakasta niitä, jotka puhuvat sinusta pahaa. Rakasta niitä, jotka tahtovat sinulle pahaa. Vain silloin, kun Jumalan tulikaste saa meidän elämän lävistää, vai silloin se on mahdollista. Ja jollain tavalla mä tänä päivänä siellä huoneessani aamulla, kun heräsin hyvin aikaisin, niin olin Herran kasvojen edessä sinne. Mä tunsin sen, kuinka Jumala tahtoo sanoa Suomen kansalle, meidän kansa tulee käymään läpi tulen. Todella tulen läpi.
tulevat päivät tulevat olemaan meille koetuksen aikoja. Jumalan kansa tullaan puhdistamaan. Jumalan kansa tullaan irrottamaan tämän maailman aarteista. Sydämistä tullaan raivaamaan pois kaikki sellaiset orjan tappurat, kaikki ohdakkeet, kaikki se, mikä ei ole kuulu sinne Jumalan morsiamme, Jeesuksen morsiamen sydämeen. Kaikki se tullaan puhdistamaan pois. Sinne saa olla ainoastaan se odotus, se rakkaus Jeesusta kohtaan. Että se sydämen asenne on, tule Herra Jeesus, tule Herra Jeesus. Se on morsiamen asenne, joka on täynnä rakkautta ylkäänsä kohtaan. Se on odotusta, se on kaipausta, se on ikävää. Milloin sinä tulet, milloin sinä tulet? Sydän on valmis puhdistautumaan kaikesta muusta pois. Siellä ei ole mitään epäpyhää, siellä ei ole haureellisuutta. Niin kuin tänä päivänä voi olla avioliitoissakin haureellisia ajatuksia toisia kohtaan, mutta siinä hetkessä, kun Jumala puhdistaa morsiantaan tulella, niin siinä hetkessä puhdistuu kaikki haureellisuus pois. On vain puhdas rakkaus Jeesusta kohtaan. Vain puhdas rakkaus. Ota minut sinetiksi käsivarsillesi. Ota minut sydämesi sinetiksi käsivarsille, jotka kuvaavat uskollisuutta. Ne eivät kierry minkään muun ympärille kuin sen rakkaima ympärille. Ne eivät riipu missään muussa kiinni kuin siinä rakkaimmassa. Ota minut sinetiksi. Sinettiä ei voi rikkoa. Sitä ei voi rikkoa, se ei ole enää se sinetti silloin, jos se on rikottu. Se täytyy olla ehjä, se täytyy olla kokonainen, murtumaton. Se on rakkauden sinetti. Ja tällä rakkaudella Herra tahtoo meitä täyttää uudelleen ja uudelleen, mutta se käy Getsemaanen kautta. Ei se tule missään irrallisessa paketissa, kun me rukoillaan, että Herra, anna mulle rakkautta. Herra, anna mulle rakkautta. Ei se tule sillä tavalla, koska rakkaus on vuodatettu meidän sydämiin Pyhän Hengen kautta. Meidän tulee täyttyä tällä Jumalan hengellä, antautua Herralle niin, että tuo tulikaste, tuo rakkauden tulikaste saa lävistää meitä, että me ollaan valmiita palvelustyöhön ja tehtävään kyselemättä palvelushintaa, kyselemättä mitä se maksaa, mitä minä siitä saan. Se on antautumista Hänelle, joka on meitä niin paljon rakastanut, että antoi oman henkensä. Ei Jeesusta pitänyt siellä ristillä roomalaisten naulat, vaan rakkaus sinua ja minua kohtaan. Vain rakkaus ja uskollisuus Isää kohtaan. Isä, sinun tahtosi minä teen mielelläni. Tämä olkoon meidänkin tänä päivänä meidän sydämen asenne. Isä, sinun tahtosi minä teen mielelläni, vaikka se veisi joskus sinne Getsemaanen ahjoihin ja tuskien puristuksiin. Mutta sittenkin, Isä, sinun tahtosi minä teen mielelläni. Jumala, siunatko teitä kaikkia tänä päivänä.